Sitten on myöskin kova kaveri viivalla. Kahden erikoiskokeen jälkeen kuudes tila yleiskilpailussa. Antero Laine, Risto Virtanen, Lancia Delta Integrale. Antsa Laine on ajanut monet kovat kisat. On myöskin moninkertainen Suomen mestari. Voittanut Suomessa lähes kaiken, mitä voitettavissa ylipäätänsä on. Ja hakee nyt miljoonasarjan voittoa. Ajaa siinä ohella myöskin Suomen mestaruussarjaa. Joten raskas kausi on Antsulle, mutta niin se on myöskin monelle muullekin kuljettajalle. Timo Heinonen on myöskin yksi kavereista, joka kiertää tämän miljoonasarjan lisäksi myöskin tuon Suomen mestaruussarjan. Ja käypä Timppa vielä välillä Saksassakin vähän ajamassa asfalttikisoja. Maaliin odotetaan Lasse Lahtea. Hän häviää myöskin reilusti Sundströmille, minuutti 37, 8, 9, minuutti 40. Ja sillä mennään 18. Mutta Lasse Lahti on liikkeellä myöskin N-ryhmän autolla ja antaa näin ollen tehoissa hieman tasoitusta. Ja vähän on tuosta nokalla olevasta lumen määrästä päätellen niin annettu tasoitusta jossain vallin päällä käydessä. Sinne niitä sekunteja helposti näin lyhyessä kilpailussa hukkuu. Kolmantena kymmenentenä yleiskilpailussa vuoden tauon pitänyt Raimo Hämeenniemi, Kimmo Nurmivuori. Ramilla on muuten kokemusta ralliautoilusta jo kymmenien vuosien takaa, mutta nyt Rami oli jo vähän lopettelemassa. Ei kuitenkaan malttanut, kun miljoonasarja pantiin pystyyn. Oli miehen pakko lähteä jälleen mukaan. Sitten tullaan jälleen 4,4 kilometrin kohdalle. Tomi Palmpi rytkyttelee siitä yli puoli tyylikkäästi. Pientä turhanpäiväistä pomppimista siinä oli, kun Risto Salmelaa odotetaan maaliin. Risto on myöskin nousevia kykyjä. Nousi vasta viime vuonna junioreista yleiseen luokkaan. Ajanut muutamia kilpailuja. Menee 14. Kahden erikoiskokeen jälkeen Seppo Mustonen, Yrjö Pesa ja Lancia Delta Integrale ryhmässä N. Ja kyllä siinä vähän toisenlainen vauhti on tuossa lähdössä kuin kaksipyörävetoisella autolla. Ja sitä vauhtia näyttää tukkakin 137 kilometriä tunnissa. Ja kun olen tässä puhunut, että täällä saa ajaa minkä ryhmän autoilla tahansa, niin muun muassa Seppo Mustonen ajaa N-ryhmän autoa. Eli kaupasta ostettavaa vakioviritteistä autoa, toisin kuin tässä menevä Antero Laine, jolla on täysiverinen A-ryhmän Lancia Integrale, 285 hevosvoimaa noin suunnilleen on käytössä. Simo Seppälä maalilinjalla ja häviää reilusti yli minuutin kilpailun voittaneelle. Jo tässä vaiheessa voidaan sanoa kilpailun voittaneelle Mikko Sundströmille. Hänen johtoaan tuskin kukaan pystyy enää uhkaamaan. Antero Laine pystyy sieltä parantelemaan omia asemiaan vielä jonkin verran. Edelleen N-ryhmän autolla lähtee liikkeelle Harri Rämänen, Lars-Erik Lindholm, Mazda 3234-vetoisella turbolla. Harri Rämänen on N-ryhmässä todella nopea kaveri ja mahtuu varmasti täälläkin yleiskilpailussa korkealle. On todellakin nyt vasta 17, mutta kaikki on vielä pelissä, kun edessä on tämä 7 kilometrin erikoiskoe, 123 kilometriä tunnissa tuohon tutkalle. Ja siis N-ryhmän autoa ei käytännöllisesti katsoen saa virittää yhtään, se on kaupasta ostettu. Sinne ainoastaan asennetaan pakolliset turvallisuusvarusteet, turvakaaret, 4-pisteen turvavyöt, kunnon penkit, tulen sammuttajat ynnä muut. Tällaiset laitteet, mutta itse moottoripuoleen ei sen kummemmin saa puuttua. Ja nyt kun katsomme tätä maalissa olevan kameran kuvaa, niin voimme todeta, että Timo Heinoselle ei tämä kilpailu myöskään osunut ihan kohdalleen. 37 sekuntia ja seitsemänneksi. Se ei varmasti Timppaa ihan täysin tyydytä. Mutta tämä sarja on vielä pitkä ja päättyy siis vasta lokakuun 28. päivä elokuussakin. Elokuussahan ajetaan sitten Jyväskylän suurajot, joka myöskin on näille kaikille kuljettajille eräällä tavalla varmasti kauden päätavoite, eli ainoa Suomessa ajettava maailmanmestaruusralli.
Sitten on liikkeellä parivaljakko Seppo Aavikko, Juha Aavikko, 23. yleiskilpailussa kahden ajetun erikoiskokeen jälkeen. Ja sitten me odottelemme maaliin Tomi Palmqvistia. Pystyykö Tomi parantamaan tuota sijoitustaan? Huolestuttavan paljon Mikko Sundströmille jää Tomi 39 sekuntia ja kahdeksanneksi. Mutta Tomilla oli vaikeuksia tällä viimeiselläkin erikoiskokeella. Ja mies suoraan ja rehellisesti myönsi, että kaikki oli omaa vikaa. Siinä muutama risteys ja tuolla ne meni vähän koheltamiseksi ja sinne ne sekunnit hukkuvat. Yllättävän paljon näin tiukassa kilpailussa, kun sekuntituntumassa ajetaan, niin yksikin väärä vaihtaminen tai liian aikaisin jarruttaminen saattaa viedä sekunteja. Sekunteja on kulunut Jorma Sjölundilla sitten sitäkin enemmän. Hän nimittäin kiepsautti tuolla ensimmäisen erikoiskokeen lumirännissä tämän pienen piskuisen Toyotansa nurin, mutta lähti sieltä sitkeästi jatkamaan kuitenkin matkaa. Ikkunat hieman rikkinäisinä ja ovet kasassa, mutta se ei miehen taisteluhalukkuutta yhtään lannistanut. Maalissa on Antero Laine ja hän menee viidennelle tilalle. Takaa on vielä tulossa ainakin muutama mielenkiintoinen nimi. Kuten tuossa aikaisemmin sanoin, nämä lähtönumerothan on siis arvottu ihan. Jokainen kuljettaja on vetänyt oman numeronsa ja näin ollen saattaa olla, että kilpailun ihan kärkinimetkin voivat tulla viimeisinä. Ja siis 42 kuljettajaa on kokonaisuudessaan mukana tässä kilpailussa. Tai oli, ei ole enää tässä vaiheessa, siellä muutamia keskeyttämisiä on näiden erikoiskokeiden aikana sattunut. Kun odottelemme maaliin Raimo Hämeenniemeä, minuutti 35, 6, 7, 8, minuutti 39 sekuntia Raimo Hämeenniemi häviää kärjelle ja sijoittuu 23. Sitten on viivalla kova kaveri. Etuvetoisella autolla ihmeitä tehnyt mies. Viime vuoden Tallinna-rallin voittaja muun muassa. Sampsa Junnila, Timo Tuominen, Peugeot 205. Sampsa Junnila voitti viime vuonna pienemmän A-ryhmän Suomen mestaruuden. On todella nopea kaveri, 122 kilometriä tunnissa. Se on varmasti kaikki, mitä tuohon paikkaan saa. Siihen ei kukaan kaksipyörävetoisella paljon sen kovempaa pysty tulemaan. Sampsa pitää siitä huolen, että hän on jo ollut vuoden verran kiistaton ykkönen kaksipyörävetoisten luokassa, kun Seppo Mustoselle heilahtaa lippu ja Seppo menee 13. Jari Latvala, Markku Kauppila. Jari on myöskin kaveri, joka hätyyttelee aina kärkeä. On seitsemäntenä yleiskilpailussa kahden erikoiskokeen jälkeen. Ja omaa kaikki mahdollisuudet parantaa tuota sijoitusta. 126 kilometriä tunnissa on vauhtia tuolla Nyppylän päällä, kun tutkamme sitä sieltä Nyppylältä mittasi. Ja samalla kuva vaihtuu jälleen maaliin, jonne saapuu Harri Rämänen. Häviää kärjelle 49 sekuntia ja menee 12. Ja tämän sarjan tasoa kyllä kuvaa se, että koko Suomen ylivoimaisesti kovin rallikärki on ilmoittautunut tähän sarjaan mukaan. Eli mitenkään helppo tässä sarjassa ei ole tuonne viiden parhaan joukkoon ajaa. Se on todellista taistelua ja sitä taistelua käy Esa Saarenpää yhdessä Vesa Annalan kanssa upouudella Audi 94:lla. Esa Saarenpää on kolmantena kokonaiskilpailussa ja sitä sijoitusta vähintäänkin lähdetään ajamaan. Mutta matkaa on tuo 7 kilometriä ja sen jälkeen me vasta tiedämme, pystyykö Esa pitämään tuon kolmannen tilansa, kun maalissa on Seppo Aavikko, Juha Aavikko. He häviävät kärjelle minuuttia 2 sekuntia. Ja se tietää 19 tilaa kokonaiskilpailussa.
pikkuhiljaa kilpailun loppuhetket alkavat lähestyä, mutta vielä siellä on paljon kuljettajia tulemattakin tänne maaliin, kun maalilipulla on Jorma Sjölund. Ja nyt me sitten näemme tuon Jorman auton, jonka hän kiepsautti tuossa ensimmäisellä erikoiskokeella nurin. Siinä huolto on tehnyt kuumeisesti töitä ja naputellut sitä sen verran oikoiseksi. Ovet eivät kyllä auenneet enää tuon kaadon jälkeen, mutta sen ehtii sitten korjata kotona omassa tallissa, kun lipulle Kari Lassila ja 26. yleiskilpailussa. Mutta kunhan kesä tulee, sorakilpailut, asfalttikilpailut, niin silloin on jälleen kaksipyörävetoiset vähän paremmissa asemissa. Niin on myöskin Sampsa Junnila, joka häviää 47 sekuntia kärjelle, mutta menee yhdeksänneksi. Ja tuo yhdeksäs tilahan tietää myöskin, tai tietäisi ihan hyviä pisteitä kokonaissarjassa, mutta loppupisteet me näemme sitten hetken kuluttua, kun maaliin saapuu Jari Latvala. Mutta Jarikin häviää kilpailun voittaneelle Mikko Sundströmille, siitä huolimatta kuudenneksi. Ja sitten viimeisenä kilpailijana me odotamme Esa Saarenpäätä. Paljon ei ole ollut Esalla eroa, mutta riittävästi kuitenkin. Esa Saarenpää, Vesa Annala maalissa näin. Ja tuo tietää sitä, että Esa menee kokonaiskilpailun viidenneksi. Kolmas tila vaihtui viidenteen tilaan tämän viimeisen erikoiskokeen ansiosta. Esa kävi siellä sen verran lumipenkan päällä, että nuo muutamat kallisarvoiset sekunnit kuluivat. Ja näin olemme siirtyneet sitten Rovaniemen keskustaan takaisin ja ensimmäisen miljoonasarjan osakilpailun maalipaikalle. Ja voittajana maaliin ajaa, niin kuin monet kerrat aikaisemminkin Suomen mestaruustasolla, pari Mikael Sundström, Juha Repo, Mazda 323 nelivetoisella turbolla. Ja näihin voitonjuhliin ja lopputuloksiin me päättelemme lähetystämme Rovaniemeltä miljoonarallin ensimmäisestä osakilpailusta.